No niin, tää ei voi olla ensimmäinen klippi sitten. No nyt on kamera päällä. Nyt on kamera päällä. Tosiaan tässä lätkäpeliä katsellaan ja Älä muuten näytä Martalle näitä videoita sit. Yhden viitsi. Mitä eroa on vauvalla ja pizzalla? Mitä eroa? Niin, juu. Kerro vaan, mieti. Tää yleensä laukee pizzan päälle ennen kuin mä laitan se uuni. Voi vittu. Päivää motherfucking katsojat. Vittu sä oot keltaista! Hei, sä et oo nesteyttänyt hyvin. Kyllä mä oon nesteyttänyt. Mielipiteen. Ei vittu, viikko teidän kanssa. Vituttaahan Se ihan perseestä. En kyllä lähde, jos ei oo ihan pakko. Ei juoma juodaan vittu vikisemättä. Ei vittu. Ei vittu paskaa. Ei sun mies eikä mitkä se välillä vähän piinaa juu. Mä oon paskalla. Maailmanpyörä, inkkari, tuikki, itsemurha, ole hyvä ja poistu. Varmaan oksena. Lähetä. Minä pitää hauskaa. Käydään Jukinkaan Slingshotissa. Jaa nytte. Nyt. Ei siellä oo vettä. No niin, avas viimeistä, ne pohkeisilla alkaa sattua. Ei, nyt tulee iso! Nyt tulee iso! Kuvaajakin on niin käännös, ettei pysy suorassa. Jede kuva. Nosta mun ylös. Vois mä mennä baariin? Juu, ylös vaan. Lähetään. Kävikö huonosti kouluttajalle? Mitä vittua, siinä oli kuoppa. Miksei tätä kerrottu etukäteen? In the beginning. Jääkaavi. Ei kun kaapis. Ei vittu, viikko teidän kanssa. Vituttaahan Se ihan perseestä. En kyllä lähde, jos ei oo ihan pakko. Ei juoma juodaan vittu vikisemättä. Cause you look so fine that I really wanna make you mine. I say you look so fine that I really wanna make you mine. Tervetuloa. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey? Big black boots, long brown hair. She's so sweet with her get back stare. Well, I could see you home with me, but you were with another man, yeah. What's to say before I let you get away, yeah. I said, are you gonna be my girl? Hello MTV. We're here out in the Cyprus and this is my crib.
Find that I really wanna make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. No, you don't. No pakko sen on paskaa olla. Kato. Vittu, älä. No, Se tulee kyllä jo teidän kengästä, ei oo mulla paskaa. vittu. Vittu paskaa heti täällä. Tää on heti paskaa. Kello on vähän niin. Älä. Kamera on päällä. Tekee jotain hauskaa vittu. Ei sun mies eikä mikään se välillä vähän piinaa. I used to think maybe you love me. Now baby, Tää on mua varten tapettu pitkämaista. I just can't wait till the day when Onko meillä löytynyt vaaroja tehtävällä? Vaaroja. No, ensinnäkin lähdetään siitä syöminen. Syöminen on erittäin vaarallista. On, siellä on liian hyvää ruokaa. Joo, kyllä tässä tosiaan lähdettiin ehkä vähän liian ahneesti tuohon ensimmäisiin syömishaasteisiin, että otettiin vähän liian iso pala kerralla, mutta seuraavaa hommaa pitää terottaa luistimet. Kuva tää. Erikoisryppääjänä pitää muistaa, että on se ruokakuoma tai lasku, niin se on aina vaan yksi uusi mahdollisuus nousta yhtä kovempana ylös. knock on my door. Now every time I go for the mailbox, gotta hold myself down. Jotkut kaadutaan, se on ihan normaalia. Se tapa miten nostaa ylös, se on se mikä ratkaisee. Erikoisryppääjillä juuri tätä meininkiä haetaan. I'm walking on sunshine. Whoa. Me otetaan jää Kapiskel. kelkkaa, kelkkaa, kelkkaa. Oo, kelkkaa. Mä nää kakkaa. Osu, Me juodaan kelkkaa. kakkaa. Don't it feel good? Hey, all right now. Don't it feel good? Hey, yeah. Ei vittu. Jäikö kelkka? Mänä! Onks sulla kelkka? Ei! Voi vittu! Mä menen tähän reunalle ja hyppää. Mä menen reunalle ja hyppää. Voltti! I used to think maybe you loved me. Now I know that it's true. I don't wanna spend my whole life just waiting for you. Now don't want you back for the weekend, not back for a day. No, no. I said, baby, I just. Tää voi leikata sillä, että se näyttää luonnolliselta. Okei, oli hyvä. Lähti kamat. Mitä vittua täällä tapahtuu? I feel alive, I feel the love, I feel the love that's really real. I feel alive, I feel the love, I feel the love that's really real. Walking on sunshine.
tarjoilijat. Nyt on semmonen, että mä en oikeastaan tiedä, että miksi mä en enää kävele. Mistään ei vittu löydy tämmöstä porukkaa. Se oli tää niinku sun homman pointti. Näet? Näetekö on paska? Maailman pyörä, inkkari, suikki, itsemurha, ole hyvä ja poistu. Varmaan oksena. Lähetä. Mennään pitää hauskaa. Ei katso mitään. Ei kato. Muistakaa tää nypykkä. Ja muistakaa tää linja. Tää. Kai kyltti. Suoraan. Suoraan. Kiven nypykkä. Juu, ikorit. Mä oon vitu känni. Ollaan pousseen. Boss. Heitä mä vielä kyllä. Tiedättekö, Hei, että mä mun ei ollut kiven. tarkoitus kyllä vetää näin kännejä tänään. Hei, me ollaan lomalla. Oli. Mikä meno? Missä me ollaan? Tilannepäivitys. Kyproksella ollaan Kyproksella ja Aijanapan. Meininköhän jees. Mitenkä nää aukeaa nää avaimet? Ne on kato tuolla, ei kato. Pidä kuva mua. Kamerosta tähän päin. Joo. Näkyy hyvin Näissä lasit näkyy tässä. Mitä vittua? Mitä nää aukeaa? Ne on vitu lukos. Ne on ihan vitun solmulasit. Onko sä vihanen mulle, jos mä hajoan? Ei. Niitä saa kaupasta lisää. Pitää painaa toi noniin. Noniin. Oota, Venä mä katsotaan suoraan. Ne on ihan jees. Joo, ja no kuvataan. No, ei vittu tää on päin. Miten sä käänsit tää? Ja parempi näin päin. You know what time it is. Chocolate starfish. Wanna keep on going, baby. Tell me what you gonna do now. Jos mennään nyt, niin mä tuun oksentaa ennen sitä baarikatua. Joo. Tuolla oli semmonen konni, sit joku vittuilla mä tappelen. Joo. Ja, Sopii. mutta nyt on se kondis, että kukaan ei vittu jää yksin, koska mä en pysty huolehtimaan kamoista. Ei. Yksin ei jää kukaan. Joo. Nyt on se kondis, että ei pysty huolehtimaan kamoista. Ja se kertoo sen, että mä opin maailmanpyörässä 80 metrissä. Ja ei, mutta se on tän reissun niinku pää pois. kyllä yksi vuoristorata pitäisi varmaan heittää vielä. Mennään tuohon. Vittu mä yriän. Tää on ihan vittu bängeri. Feelingi. Täällä on ihan vittu. Kaikki rejä. Juki näytä merkki. Ei, nyt tulee vielä. Tulee uusi. Käännös! Juuso. Ylös. Tielle. Ylös. Ollaanko sitä valmiina? Kävikö huonosti kouluttajalle? Mitä vittua, siinä oli kuoppa. Miksi ei tätä kerrottu etukäteen? Mitä vittua? We good. Just a great night. We good. Mitä vittua, siinä oli kuoppa vittu. Teekö sä kolmatta? Joo. Hei, nyt meidän pitää päästä ulos täältä äkkiä. Sen jälkeen toisin. Mulla on sitten semmonen, ois vetänyt kofeiinia vaan tehty. Tuo semmonen kofeiini. Ajoitin viivat jossain saatana. Lähti noin. Mikä ei ole muu meno.
Jumalauta. Koita nyt. Toi rasvalli on paha. Vähän tänne päin. Siinä. Hyvä se on vittu auki. Mä kyllä panisin taas. Silmät viimeistää. Kato, kato, kato. Se on vittu sama jätkä. Tää on vittu DJ Bossmanin vittu. Ei oo vittu siivottu 3 päivään. Tuolla on verta. Vähän. Me kuollaan. Mulla tulee tämmösiä satunnaisia sydänkohtauksia, se on ihan normaalia tässä iässä. Jos meidän pitäisi sopia, että me lopetetaan toi. Meneekö vähän yli? Kyllä tää paskaropas täytyy, kun mä pistin perseen tuohon viemärin päälle. Kyllä tää ihan vitun seliä on silti. Kiitos. Vittu kamat. Kamat. Vittu 70 viinaa, hä? Hey man, you wanna see something cool? Havosh, babosh, waterosh. Se oli ihan vitu hyvä. Joo. One take, one take. Mä en tiedä mitä mä vedän. Oi vittu. Ylläinen kamat. Meidän pitäisi sopia, että lopetetaan toi.
päivää, motherfucking katsojat. En taas huomannut, että olitte siinä. Ollaan päästy maailmalle. Suomi mainittu. Kyproksella tavataan. Tää sulaa saa. Tuntuu, että mulla oli vaan semmonen paskalla, kun mulla vaan nyt. Joku tuli liikuttaa niin. You know it looks so good tonight. I am the passenger. I stay under glass. Mikäs herra Pantera on päivän sää? Varmaan vettä tulee eilenkin, varmaan kato kun tuossa vettä noin paljon, mutta vettä varmaan tulee. Se on ihan saatanan kummasti satanut pelkästään tuo. Ei tässä ole vettä, ne on kaikki tossa. Tuo on hirveä kasa vettä tuolla. Pilvet loppu kesken. Ai saa. Tohon ne loppuu, ei täällä ole enää pilviä täällä. Ei tää vittu. Tuo on kylä. Kumma homma, ettei tässä ole vettä yhtään, kun kaikki satanut saatana tohon. Tohon menee raja. Tohon noin. Ei saatana. Ei Kävi säkä. Se kamerakuva. No niin, moro. Kenet sä hakkaat? Tässä ollaan menossa Bedrockiin, niin... Bedrockiin. Joo. Viimeinen ilta. Ketään en hakkaa paskaksi. Nyt kaikki tekee nyt näin vielä. Mut ei tää on viimeinen ilta No joo. On tää nyt viimeinen ilta. Sieltä saa joku roskiksen kerää ja iloisen yllätyksen. Joku saatana D kun menee syyttä. Tää menee videolla, sitä ei puhuta. Niin siellä on Jere Röökit. Joo, Jere heitti röökiä. Heti Askin röökiä vittu roskiin. Joo, tää. Oh my god. Tässä on Kyproksen pyhä kolminaisuus. Röökiä. Sissaa. Ja sähköröökiä. Ja sama kaava toistuu. Ja kehitysvamma kasvaa. Autissi. Tulee varmaan kattoa sua tuolla vitu... Ja nää. Vitu hullu. Ja näin. Mitä sanoo? Toi on vitu sairasta. Menkää voi pyörimään. Menkää pyörimään. Me käydään tossa vähän pyörähtää. Tää on mun tää.
kyllä ihan minkä lämminen on. Asteen kali. Gang gang. Oikein hyvää iltaa, hyvät matkustajat, ja tervetuloa lennolle. Jos teillä on Kuvasin, kun mä lasketaan pilveen. Kahvikin loppu saatana kesken. Ei helvetti. No oliko kiva? Getting larger than life. Easy going, but the same one that started the. Matkustaminen olisi voinut olla vähän paskempaa. Ois voinut olla vielä paskempaa. Olisi voinut olla vähän paskempaa. Tää oli aika paskaa, mutta olisi voinut olla vähän vielä enemmän paskaa, niin se olisi ollut niinku täys fulfillmentti tähän reissun päätökseen mun mielestä. Onko sieltä viimeisiä sanoja kouluttajalta? Ihmisiä on vittu tapettu vähemmästäkin. Kiitos. Hop in that window, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry, that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night, cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot, cause we ballin' and spittin' up Patron every hour. Look, mama, ow, you just like the flowers. Serve you the truth with all that goodies power. Like a #1 fan. Don't open my mouth, let her talk to my fans. My Benjamin Franklin.